sitten lihapuolessa me ollaan ehkä riistassa niin spesiaalitalo, että me ollaan riistassa poro, hirvi, saksahirvi, niin me ollaan aivan ehdottomasti maailmanluokan tekijä siinä ja porossa aivan varmasti maailman ykkönen. Hirvaat alkaa kiima-aikana kasaamaan vaatimia ja vaatimien perässä seuraa vasoja ja hirvaat pyörittää omaa haaremiansa 25-30 vaadinta, niin samanaikaisesti porot sitten ottaa, tai poromiehet ottaa sieltä sitten vasat. Vuoden 2016 Lynx Ranger 600 E-tekin. Sillä pääsee aika lujaa. En ottanut huippuja. Siinähän ajettiin ne porot tuonne karsinnan noin. Ja niitä karkaili siitä. Niitä joutui eestakaisin vaan hakemaan ja hakemaan. Niin kauan kun saatiin ne kaikki sitten loppujen lopuksi tuon. Nyt ollaan tosiaankin perotusajan kirnossa, jossa se varsinainen porojen erottelu tapahtuu. Ja tähän ajethan aina semmoinen 150-200 poroa kerrallaan. Ja me olemme alkanut hakemaan näitä poroja tuolta mettästä reilu viikko sitten. Kelekoilla alettiin hakemaan poroja ja nämä on kerätty semmoiselta 40 kilometriä x 20 kilometriä alueelta. Pääsääntöisesti suuri osa poroista niin on täysin luonnonlaitumilla, eli tuo elotokka, mikä veetään tuonne elorenkkaseen, niin se sitten löysätään takaisin luonnonlaitumilla. Nämähän ei nämä porot ole ihmisen käsillä oikeastaan kuin muutamana päivänä vuodesta. Käytännössä vasanleikossa yhtenä yönä ja sitten erotuksessa yhtenä kahtena päivänä talvella. Kyllä on pahoina petovuosina tulee erotuksenkin semmoisia raajeltuja poroja, mutta että nyt ei ole tässä erotuksessa näkynyt semmoisia, mutta kyllähän se osaltahan näkyy vasamäärissä se, että petoja on ollut, että vasamäärät on alueittain alhaisempia. Että tällä perällä on ehkä nyt parhaasta päästä vasamäärät tällä hetkellä, mutta että siinä se yleensä näkyy, että vasarosentti putuaa silloin, kun petoja on paljon. Teurasporot viiän tuohon suuntaan teuraskarsinoihin. Ja niille laitetaan numeroitu piltta korvaan ja sitten kirjataan tuohon teuraslistaan ylös, että kenen poro mikäkin teuras on. Eloporot veetään tuohon suuntaan. Eläinlääkäri rokottaa eloporot ja niille tehdään kylkikarvoihin lukumerkit. Ja kirjataan ylös tuonne lukumiehen lautaan. Eikö lennä? Etupäässä porot on aika terveitä. Mie tarkastaa sitten ne porot, mitkä lähtee sen teurastamolle. Katon, että ne porot on kuljetuskuntoisia. Eli nämäkin porot nyt lähtee Rovaniemelle. Niin kuin teurastamolla ollaan tarkastamassa. Jokaisen ruhon erikseen se kattoo ja sitten elisen. Ei sillä vasta kuin 7. Se koko luvun tuolla, niin pikku ikäinen on pienestä puolta. Tämä kohta. Niin kauan kuin pystyy olemaan. Ei vielä tiedä, ei aina vielä olla tässä. Minä saan. Ensimmäisenä se vastaanotetaan totta kai se poro sitten tuonne meidän teurastamon karsinoihin. Sitä pyritään piettämään se noin vuorokausi siinä karsinoissa ennen sen teurastusprosessin alkua. Me pyritään käyttämään se koko poro mahdollisimman hyvin hyödyksi. Pyritään kunnioittamaan sitä eläintä sillä tavalla, että jätemäärät pyritään piettämään pienenä. Ja kaikki siitä porosta saatava, totta kai liha, mutta myös ne sivutuotteet sitten pyritään käyttämään hyödyksi. No täältä lähtee täältä teurastamolta, niin ensin se tietysti punnitaan.
Ja sen jälkeen poltetaan karva pois. Neste karva poltetaan se. Sitten se menee siihen leikkuutiskin lähelle ja siinä on niin sanottu hajottaja, eli se raaka palottelee irrottaa siitä lavat, pileet, paistit ja ne heitetään sitten siihen leikkuutiskiin. Ja leikkuutiskissä on sitten miehet, jotka leikkaa lavan luuttomaksi, paistin luuttomaksi, kyljen luuttomaksi. Alihankintana tulee nämä leikkaat tekee sitten ja nehän on niin kuin ammattileikkaajia. Eli ne tulee tänne sesongiksi leikkaa poroa ja hirviä. Ja tämä on tämä porukka, olisiko 9, kohta 10 vuotta täällä talossa. Ja se on yleensä hyvin pitkälti sama porukka. Että ne ottaa pari uutta kaveria aina joka kaudella ja sitten opettaa aina, että kuinka leikataan. Paistit menee ja arvoa saat siihen pyörivälle pöydälle, missä ne laditellaan. Ja siitä lähtee osa tavarasta suoraan pakkuuseen. Ja osa tavarasta yleensä paistoja ja pileitä kalavutuskoneelle ja sen jälkeen pakkuun. Sitten tämmöiset leikot ja muut niin menee monesti suoraan sinne niin alahihinoille ja sieltä vaan pakataan laatikoille. Sitten osa tavarastahan pakataan ihan tuommoisiin käsiin tuommoisiin vakuumipusseihin. Eli jos joku haluaa esimerkiksi poron satula, eli selkää kokonaisena, niin silloin se on ihan niin kuin käsityötä. No tässä vielä homma jatkuu. Nyt on pikku kahvitauko tässä ja odotellaan, että pimiä tulee oikealla lailla ja sytytetään tuohon kirnun valot ja aletaan jatkamaan, että suurin piirtein puolessa välissä ollaan nyt menossa tässä erotuksessa. Eli vetää vielä nuo lopukki porot ja sen jälkeen lähdetään viemään tämä elotokka, löysetään takaisin laitumille ja lähdetään viemään tuonne pohjoista kohti talvilaajun alueelle sitten vielä illan päätteeksi kelekoilla ja se siinä on niin kuin se käytännössä tämän päivän ohjelma, että se on vielä myöhäinen ilta ennen kuin tokavieja tulee tuolta pohjoisesta sitten takaisin kämpälle illan päälle, kun on tokka viety. Pannaan ylös nämä, mitkä tulee elo. Tappokarsinalle ja tuolla on omat lukumihin. Minä panen kaikki ylös nuo ja sitä rotua mitä on. Tuleeko hirvasta, naarasta tai urosta, vasa tai vaaji tai härkää. Me viedään tuonne elotokkaan ja me pannaan tuonne talvipuolelle kaikki. Kun on tuohon rauhoittuu tuohon elopuolelle, niin tuolta veräjä auki ja kun ne lähtee menemään, niin lähdetään perästä hiljakseen ajelemaan perässä. Tämähän elinkeino meillä, niin tämähän ei ole pelkkää, voisi sanoa, että porotaloutta, vaan tämähän on meille vuosisatainen kulttuuri ja elämäntapa, joka siirtyy sukupolvelta toiselle. Vaikka rahataloudessa elettiinkin, niin pelkkää porotaloutta tämä ei meille ole.